Sitä tuli sitten kaikenlaista osteltua sieltä Tirilästä. Tämmönen ihana vaaleapunainen hortensia. Tai oikeastaan mun äiti osti tänne meille. Sitten ostettiin tämmönen komea maksaruoho. Erilaisia heiniä, pelargoonia. Lisäksi mä ostin pinkin riippapetuunia, jonka mä jo istutin. Ja sitten kelta-alpia, jonka ehdin jo istuttaa myös. Eli kaikenlaista kivaa löytyy. Ja uutta mulle on nyt se, että mä hankin näitä kaikenlaisia ihania heiniä. Mutta älkää vaan kysykö mikä näiden nimi on. En enää muista. Näitä nyt ruvetaan istuttamaan. Tää komea maksaruoho Sedum Matrona pääsee tähän penkkiin. Ja täällä näyttää olevan, että on perhosten suosima kasvi ja aurinkoinen paikka. Ja kuten näkyy, niin meillä on tätä komea maksaruohoa ennestäänkin. Musta on aivan ihana palloja. Täällä on pienempikin valkokukkanen alku. Tää tekee vaaleanpunaiset kukat. Lähdetään nyt pääsnököttämään. Tuolla on tuo valkokukkanen. Sitten oli se iso, minkä jo näytin. Sitten tässä penkissä on punatähkää valkoisena sekä punaisena. Jalokallioista pikkusydäntä. Sitten tässä mä sain kivalta puutarhaystävältä keltasormustin kukkaa. Sitä tulee tähän. Sitten samassa penkissä on sitä viiruhelpiä. Sitten on näitä erilaisia angervopuskia, syysasteria ja erinäisiä liljoja. Tää on aika uusi penkki, niin tässä näkyy vielä turha paljon tätä multaa, mutta tavoite on, että kaikki multa peittyy. Tähän penkkiin istutin sitä kelta-alpia maanpeitekasviksi. Tää penkki hakee vielä vähän muotoonsa. Tää on perinteisesti ollut daalioiden penkki, joten tässä ei ole ollut pahemmin mitään vakituista kasvamassa. Eli daalioita. Nyt mä laitoin kelta-alpia tonne. Se olisi aika kivan näköinen musta, jos se valtaisi tätä pinta-alaa. Sitten tänne on Lidlistä halvalla saatu angervo laitettu. Sitten tuohon tulee iiriksiä. Ja sitten tässä on näitä havukasveja, tuijia. Mulla ei ole aikaisemmin pahemmin näitä havuja ollut sen takia, että kun meillä on toi karvanen mikki, jos se merkkailee noita havuja, niin ne ei ole enää vihreitä, vaan mistä tulee keltaisia. Tämmönen penkki, tää on vielä vähän vaiheessa. Tässä on näitä idän unikoita. Ensin kukki noi oranssit ja nyt on vuorossa nämä ihanan puhtaan punaiset. Ja minkä nyt huomasin, niin nämä punaiset täynnä kirvoja. Ihan tää kaikki musta, mikä näkyy tällä, niin on kirvoja, mutta ei niillä oikein voi tehdä mitään. Pölyttäjät on nyt liikkeellä, ei voi laittaa mitään myrkkyjä, enkä mä ylipäänsä tykkää käyttää mitään myrkkyjä. Kylmällä vielä niitä voi suihkutella, mutta sitten lähtee kukkakiin. Näyttää tuo kukkiva eikä tuo kukki yleensä kuin päivän verran, niin olkoon kirvat siinä. Tarha Alpi aloittelee tässä kukintaansa. Se on ihan yksi ehdottomia suosikkeja. Se kukkii lähes kuukauden verran, pysyy aika hyvin pystyssä. Monet ihmiset, mä tiedän, että ne ei tykkää niin puutarhassa keltaisesta väristä. Mä en osaa kuvitella puutarhaa, joka olisi rajoittunut mulla vaan tiettyihin väreihin ja olisi semmoinen hillitty ja hallittu. Mulla pitää olla värejä ja sellaista räiskettä. Keltaiset ovat enemmän kuin tervetulleita meikäläisen. Tästä se kukinta alkaa. Tuossa on heinät istutettua. Tässä länsipolulla on nyt monenlaista heinää. Musta noi on ihanan näköisiä, nää viininpunainen ja valkoraitainen. En tiedä noista onko ne yksivuotisia vai monivuotisia, mutta kauniita joka tapauksessa. Sitten tuossa polun toisella puolella on kanssa heiniä. Osa niistä mä tiedän ainakin, että on sellaisia, mitkä voi talvettaa ja istuttaa ensi vuonnakin. Osasta en tiedä, voihan mä yrittää talvettaa kaikkia, jos on vaan tilaa niihin laittaa. Tai sit hankitaan ensi vuonna uudet heinät. Tää on eka kerran, kun mä oon hankkinut nyt heiniä ja musta ne on aika kivoja. Nyt ollaan tässä länsipolulla. Tän varrella kasvaa näitä kotkasiipiä. Sitten nuo heinät, mitkä äsken istutettiin.
vanha kunnon perinneperennä. Meillä on sitä valkoisena ja sinisenä. Olen huomannut, että tämä valkoinen on paljon vahvempi, että sininen on vähentynyt suhteessa valkoiseen. Pitää ottaa sinisestä siemeniä talteen ja laittaa niitä ihan eri paikkaa kasvamaan kuin valkoista. Tässä aloittelee kukintaa se pisamakello. Musta tää on aivan ihana. Meillä on tätä violettia, mikä on mun lemppari. Sitten täällä taustalla on tollaista vähän niinku viininpunaisempaa, sellaista roosaman väristä. Sitten tässä on näitä kesäkukkaistutuksia. Vaihoin tähän maitotonkkaa Orvokin pelargooniksi ja tässä on sen kaverina lankaköynnöstä. Tässä on aiemmin löysi tällaista ihanaa samettisen näköistä mustaa petuniaa ja sen kanssa on taas tätä kelta-alpia. Ne korostaa kivasti vastakohtina toisiaan. Tähän vatiin istutin noita silintaimia. Nämä on tällaisia pieniä ruippanoita, mutta mä vien nää tonne kasvariin. Siellähän nämä on ollutkin näissä pikkuruuhkelussa, mutta nyt laitoin ne tällaiseen isompaan vatiin. Pohjalla on kiviä salaojana ja sitten multaa ja vie tonne. Kyllä yleensä tää on toiminut silloin, että loppusyksystä saadaan siliä. Nyt istutetaan tähän sinkkivatiin nämä aivan kalpeanaamaiset tomaatitaimet. Nämä on ollut liian pitkään ja liian pienessä astiassa varmaan. Ihan kaikki ravinteet puuttuu näistä, mutta jospa ne nyt pohjalokanan kakkaa ja uutta muuta. Näitä aika paljon, mutta nämä on tällaisia jämätaimia, että jos näistä jotain saa, niin kaikki on pelkkää plussa. Sitten tuli semmonen idea mieleen, että jos joku haluaisi kysellä multa jotakin puutarhaan liittyen, mähän on siis harrastelija sillä varauksella, mutta omaan puutarhaani liittyen, niin voisi jättää mulle noihin postauksen kommentteihin kysymyksiä, niin mä voisin vastata niihin seuraavalla videolla. Mikki ja minä kiitetään, että jaksoit olla mukana kanavalla. Mikki elää pyllistä yleisölle. Istuteltiin taas kaikenlaista ja ei meidän pihaistutukset varmaan vielä tähän loppunut. Että nähdään kukkaiselämää kanavalla. Kivat sulle, alipat juida. Mikki vilkuta yleisölle. Mikki vilkuttaa, no niin. Vilkutetaan Mikin kanssa mataa. Yeah!